Kun Herra, ynnä pyhä Pietari, ne merta maata muinoin matkasi, niin kerrotaan. He kesäillan tullen myös saivat Suomen maalle siunatullen. He alle istahtivat koivupuun, mikas voi kaltahalla salmen suun. Ja tavan mukaan pikku toraan jälleen he joutuivat, sen Pietar alkoi tälleen. Oi Herra, mille maalle jouduttiin? Mik kansa, köykkyselkä, köyhä niin? Maakaru, kallioinen, pellot pienet, ei muuta hedelmää kuin marjat sienet. Mut Herra hiljakseen vain hymyili. Voi olla, maa on karu, kylmäki, ja vilja kasvaa voisi vikkelämmin. Mut kansa, sen on sydän kaunis lämmin. Näin lausuin Herra hymyi hiljakseen. Ja katso, kumma hohde peitti veen. Suo kuivi, korpi kaatui, metsä aukes. Ja vainiolta roudan valta raukes. Pois Herra kulki kanssa Pietarin. Mut kerrotaan, kun illoin kesäisin sä istut koivun alla. On kuin täällä vielä liikkuis Herran hymy vetten päällä.